No tuossa on tosiaan tuo teoria. Matriisi kertaa tämä vektori, niin pitää olla joku vakio kertaa tämä vektori. Se vakiosta tuli sitten se ominaisarvo, jos se sattuu löytymään. Se on aina näissä se pointti. Eli tehdään tuo teorian mukainen, määritelmän mukainen tilanne tähän päälle. Ensin tuo matriisi. Kertaa sitten toi vektori, niin pitäisi olla joku vakio t kertaa toi vektori. Ja katsotaan tietenkin tuolla vasemmalla puolella voi laskea toi matriisin kertolasku. Hyvä treeniata siitä. Jos ei mitään muuta tästä kurssista jää kätteen, niin tuo matriisin kertolasku. Se olisi ihan hyvä. Eli se vaaka kertaa pysty periaate. Eka vaakarivi kertaa eka pystyrivi. Alakio kerralla. Eka alakio 0 kertaa 2 ja 6 kertaa 1 plus 101. Mä teen sen vielä väliin vaan. Siitähän tulee, koska tässä on kaksi vaakaa ja yksi pysty. Tulee kaksi vaaka, yksi pysty, 2 kertaa 1 matriisi. Eli vastaus on tämmöinen matriisi, 2 kertaa 1 matriisi. 0 kertaa 2 plus 6 kertaa 1. Ykkösalakiot kerrotaan keskenään, kakkosalakiot kerrotaan keskenään. Vaaka pysty. 1 kertaa 2 plus 1 kertaa 1. Ja oikealla puolella vakiolla kerrotaan matriisia, niin kaikki alakiot täällä kerrotaan t:llä, mitä onkaan. 2 kertaa t ja 1 kertaa t. Vasemmalla puolella siivoaa vaan nuo kertolaskut ja summat pois tuolta. 0 plus 6 on 6. 2 plus 1 on 3. No sitten tutkitaan, voiko tämä toimia. Niin sieltähän tulee yhtälöryhmä. Kutosen pitää olla 2T. Ja kolmosen pitää olla T. No alimmasta on ratkaistu T, että no T on näköinen kolmonen, niin pitäisi olla. Eli käytännössä nämä on aina tyypit yhden muuttuja yhtälöitä. Jos rivejä on useampia, niin sitten jokainen rivi pitää vaan saada toimia tällä. Jos se nyt suoraan ratkeaa tai jos ratkaisette jostakin sen muuttujan, niin sitten vaan muut rivit on tarkistusta varten, että tuleeko matemaattinen ristiriita, eli silloin tuota teetä ei ole olemassa, vaan saanko kaikki toimimaan. Ja nythän tuossa kutonen on yhtä kuin kaksi kaavapuoli päälle ja miitä. Kutonen on yhtä kuin 2 kertaa 3. Jos t on kerran kolmonen, niin t on kolmonen ja se on silloin ominaisarvo. Tämä yhtälö toimii. Matriisi kertaa vektori on yhtä kuin 3 kertaa vektori. Eli tuo on vektorin, tuo vektori on ja ominaisarvo on kolmonen. On nyt kolmonen.